jotain 350 kilsaa ehkä ajettu Joo. siinä paikkeilla. Mitään ongelmia ei oo, kaikki on toiminut. Joo. Että niin ihan perus ensihuolto. Joo. Mitkä ne on niinku teillä ne työvaiheet tai siis mitä kaikkea siinä tehdään? No ensihuollossa on just paljon vaan tarkistus, että siinä on kaikki kunnolla kirjalla ja muuten nämä vaihteiden säätöjäketju, putsaus ja rasvaus ja jarrujen säätö ja muuten tarkistus just, että pinnat ja vannet ovat kunnossa. Ja se on just aika paljon vaan tarkistus. Kuuluuko se, se pinnojen ristaus tai se pyörii? Joo, jos se tarvii. Nyt se tsekataan, että missä... Joo, katsotaan ensin siinä rummassa. Jos se tarvii, muuten ei. Oi heittää pikkasen. Ja tosiaan aika kovaa ajoa täällä pyörän saanut, että mä oon ihan metsästän kanssa ajellut. Joo. Kovaa käytöllä on ollut kyllä, että se ei ole niinku helpolla päässyt. Innostuin tästä maastopyöräilystä ja sähköpyöräilystä nyt ihan tänä keväänä tosiaan hommasin tän ja ihan silleen aloittelijat. Joo. Tuntuu siltä, että tää pyörä on kyllä mun tarpeet täyttänyt, että ei se... Tai niin, jos on tietty, kun on aloittelija, niin ei niinku osaa, ei tiedä tavallaan paremmasti, se on aina vähän se, että... Joo, se on, joo. Ei tiedä, kuinka paljon parempi joku muu pyörä voisi olla. Niin. Sinänsä kyllä tää tarpeet on täyttänyt, ei mikään ei silleen harmita tämän pyörän kanssa vielä. Silleen, että... Joo, kiva. Kyllä se pitäisi olla, että se on kuitenkin tunturi just. Niin muuten. Joo. Käytätkö muuten sprayrasvaus? Joo, itse asiassa mä voin näyttää. Se just liikaa aina perässä aika paljon, et yleensä näissä just rataspakkoja ja vaiteessa ei tarvitse olla mitään rasvaa, et se on vain siinä ketjun noin lenkkien sisään, missä toi niinku öljy tarvii olla, et se kerää just aika paljon liikaa sit kun tulee muuten. Et se, no sä voit katsoa sitten jo kun me rasvataan, että hyvä puhdistaa kaikki ja sit me laitetaan just vaan siinä noiden ketjujen lenkkien niin sisään ja pyöriä ja sit ne ylimääräiset öljyt putsataan pois vielä sen jälkeen, että se on vaan, että kun tulee niin likasta, niin se kuluttaa melkein vaan niin nopeammin sit kun siinä on hiekka ja niin semmoset. Joo. Se on vaan pieni vinkki, että voi olla, löytyy myös just BLTM:ssä ja muuta netissä ja semmoset just joku, me keitetään tää Makov halvitri, että se on vaan se on tollanen, missä laitetaan niinku aika. Joo, selvä. Täytyy katsoa. Ja sitten ei tarvi olla niin paljon, että se just, että niin joo. tässä on nyt vaiteessa ja yleensä kun mä oon ruiskuttanut, niin mä oon niinku ruiskuttanut niinku tähän kohti sitä. Joo. Ja pyörittänyt samaan aikaan. Joo. Siihen mä oon niinku sitä... Joo, kyllä se voi mennä just sprayilla, mut sit ei niin paljon, et vaan niinku yksi kierros ja sit just putsata vähän pois sen jälkeen. Joo. Et ne ylimääräistä, et siinä esimerkiksi ketjun ulkopuolella ei tarvi olla mitään rasvaa, et se on just noiden lenkkien sisään, missä se tarvisi olla. Et. Niin joo, ja itse tuli mieleen yksi juttu, mitä mä oon tuunannut tähän pyörään. Vois mainita. Siis kun mä sanoin alussa, että mä oon ollut tyytyväinen pyörä ja ei ollut mitään ongelmia. Itse asiassa mä muistin, että ei se pidä paikkaansa alkuunkaan, koska siis tässä oli alun perin nämä 170 milliset kammet. Ja niin kuin tuntui, että se oli niin kuin maavara oli niin kuin todella huono. Että niin kuin otti koko ajan kiinni niin kuin johonkin kantoon tai kiveen. Ja mä niin kuin tilasin noin Shimano niin kuin senttiä lyhyemmät kammet.
Joo. 160. 160, joo. Niin, vai 160, niin oliko se vaan 175 160? En mä muista, joka tapauksessa sentin ero, joo. Joo, 160. Sentin ero se oli, ja siis se on kyllä auttanut niin kuin ihan selkeästi, että nyt niin kuin ei ota niin helposti kiinni. Joo, joo. Okay. Ja sitten tuli myöskin noin paremmat polkimet, niin kuin näkee, että noissa on kunnon piikit, joo, kun tässä oli alun perin vaan tämmöiset niin kuin, huonommat systeemit. No, joo. Niin tommonen parannus on tehty ja se kyllä auttoi ihan selkeästi. Joo. Se on just, että se on aika paljon just liikaa vaan. Okei, niin te putsaatte oikein sieltä. Joo, se on hyvä. Eli itse asiassa tässä itsekin oppii jo. Joo, se on aina hyvä jo. Voi itse tehdä jatkossa sama asia kanssa. Joo, ja ennen kuin just rasvat ketjut, niin hyvä puhdistaa vähän kaikkea. Et muuten tulee vaan lisää. Ja sit kun se kerää aina likaa. Kuinka kauan tuommoinen rataspakka niin kuin realistisesti kestää? Niin kuin... Se kestää aika kauan, jos sä pidät ketjussa huolta. Et ketjut kuluu aina ensin. Aha. Et löytyy tällaiset mittaustyökalut just. Jos sä vaihdat vain ketjut ajossa, niin sit toi rataspakka kestää aika kauan. Jos ajossa vaan vaihtat, niin kyllä se noiden varmaan 10 vuotta. Niin ai jaa. 10 vuotta. Joo. Se on se just, että sit kun ketjut kuluu ja venyy, niin sit ne niinku alkaa kuulua noit rattaita. Aha. Mut just kun on sähköavustus, niin se kuluttaa myös nopeammin just noit ketjut. Et voi olla, että jo alle 1000 kilometriä joskus ketjut vaihtaa. Ai jaa. Okay. Riippuu totta kai vähän, että jos sä käytät paljon just avustusta tai voimaa, että sitten ne kuluu nopeammin, kun siinä on niin paljon vääntöjä. Just, ja pystyykö tämän ketjujen kuluneisuut jotenkin mittaamaan, tai mistä sen huomaa, että ne on kulunut? Joo, löytyy just... Tämmönen just... Mitä on aika Park Toolin... Et siinä on kaksi eri 0,75 ja 0,05. Et tässä voidaan mitata. No nyt toi meni itse asiassa jo sisään toi yksi. Oliko se vain 300 ajettu? Voi olla lähellä 400kin jo. Jossain 3,5-400 paikalla varmaan. Joo, et se oli just että toi 0,5 meni. Se on vielä ihan, mutta kohta alkaa olla jo vaihokunnossa nämä ketjut. No, se just, että voit kyllä pyöräillä aika paljon kauan, mutta sit se just kuluttaa noita rattaita. Sit tarvii vaihtaa toi rataspakka ja ketjut. Ja pystyykö niinku ketjut vaihtaa itse? Tarviiko siihen työkalun ketjun vaihtamiseen? No aina on tämmönen olisi hyvä olla. Se on tällainen Meillä saa sen ketjun kaapattua. Ja sit uudet ketjut tarvii mitata. Se on aina ollut tarkka, missä sä vaihdat niitä. Et katsot, että se sama mittaus, että siinä on sama monta näitä lenkkejä. Että sä otat se vanha ja se uusi ja katsot, että siinä on sama määrä lenkkejä ja sit sä laitat sen poikki tai sit se sama. Se on aina myös, kun käytetään rasvaspray, niin olkaa varovainen. Ei me jarrulevellä. Ei me jarrulevellä tai just jarrupallossa. Ne alkaa sit vähän huutaa ja... Ne kanssa lyödä. Det är väl på baksidan. Tiedätkö paljon painetta sulla on ollut täällä renkaissa? Siis, no mä oon aika matalaksi laskenut, että se on 2 baarin. Siis mä jostain YouTube-videosta niin kun tavallaan katoin ohjeet ja siellä just sanottiin, että niin kun optimaalista on ajaa niin matalilla paineilla kuin mahdollista ilman, että vanne ottaa kiviä, koska niin kun se on pehmeämpi, silloin mennä ja paras pito.
Joo. Ja siis mä huomasin ihan ensimmäisellä lenkillä, mulla oli niinku todella paljon liikaa painet ja se oli todella niinku kova ja pomppusen tuntunen, niin se niinku parani huomattavasti miellyttävämmäksi se ajo, kun laski sitä ne paineet ihan reilusti todella niinku alas, just vaan silleen, että ei juuri ota niinku just kivet kanteessa. Joo, aika likasta ne kaikki oli. No nyt onko ketjut kiiltää ja tuossa näyttää puhtaalta. Joo, pistää uudet rasvat näin ketjuun. Rasvat, että voi olla, nyt mulla on vaan, että tää on tämmönen niinku all-weather. Et löytyisit just dry ja eli niinku dry ja wet. Märkä ja Märkä ja. Et jos löytyy vähän erilaiset tämmöset. Et sit jos ajat just paljon mettässä, niin voi olla hyvä pistää joku tällaisen märkä wet lube. Se on vähän enemmän just veden kestävä. Et ne dry käytetään yleensä maantiepyöräilyssä enemmän, et ne ei kestä niin paljon vettä, mut ne ei sit kerää melkein mitään likaa. Mutta tää on vähän siinä välillä, että se kestää vähän vettä, mutta ei kerää kuitenkin niin paljon likaa. Kuinka usein noit sit pitäisi voidella? Onko se niinku joka lenkin jälkeen vai mikä on se niinku ohje? No se riippuu vähän just, mutta sit kun ne alkaa olla just kuivettä tai jos ne tulee likaiset tai just jos ajat sadessa, niin voi olla, että sen jälkeen olisi heti, mutta huomaat sit kun ne on vähän kuivuneet ne ketjut. Otetaan vaan näin niinku ja sit niiden lenkkien niinku yksi kierros vaan niin asut veksaa vielä. Niin vaihdetaan vähän, et se menee sinne, et se menee sinne sisään noita öljyitä. Joo, mitäs on niinku vaihdevajerin säätö tai semmonen homma, niin onko rekkautteko tässä? Joo, katsotaan ihan just se, että se yleensä tarvii vähän säätää, kun aina vähän venyy noit vaijerit ja kaikki. Joiden on. Kanske lite spänna upp om det brukar bli. Spänna upp lite, eller en fjärdedels. Eli saadaanko nyt sitä just sitä vajeria? Vähän jos joo, vähän kireämmälle ja kiristää tai sit löysentää tätä vajeria ja se just tekee, että meneekö paremmin ylös vai alasin vaihteet. Et just tästä vai sit jos saattaa olla vielä toisessa päässä tämmönen samanlainen. No vielä putsataan just noit ylimääräiset rasvat vähän pois. Mut muuten näytteen meni. Et se on just jo. Ja vaihteet näytti toimivan hyvin. Joo. Et nyt se niinku on, se on näiden sisällä, missä se niinku rasva tarvii olla. Et muuten ei tarvii olla mitään rasvaa. Et just rattailla tai vaitealla tai siinä, et se on näiden sisällä, missä se pitäisi olla. Et nyt se meni sinne sisään ja sit puhdistin vielä noita ulkoa. Et siinä ei tarvii olla mitään rasvaa. Joo, sitten ne pysyy, että muuten ne alkaa myös, voi olla, että ne alkaa just kulaa nopeammin kuin lika niin kuin, ja semmoset.
Joo, joo. Mitäs toi etuhaarukka, niin Joo. huoletaanko niitä tavallaan ikinä? Tai siis milloin niitä pitäisi huoltaa? Kyllä luulen, tässä on... Se kuitenkin ilmahaarukka. Kyllä se pitäisi joskus sit huoltaa, mutta kyllä ne jonkun aika kestää. Onko tuossa mitään, niin kuin, että sinne pitäisi laittaa jotain rasvaa niin näihin joskus? Ei tarvitse. Hyvä puhdistaa ne aina ja vaan pidetään nää. Et siinä hyvä oma puhdistaa ne ja ei siinä tarvi niin paljon. Mutta joskus sit voi hyvä olla tehdä joku huolta ja vaihtaa just stekat ja semmoset siinä. Joo. Mut se on sitten, nyt se on niin uusi, että se ei ole vielä ajankohtaista. Ja onko tämä niinku, tavallaan, niin, miten tämä huolto-ohjelma, tai pitäisikö tämä niinku vuosittain, tai sanotaan mitä niinku joka vuosi esimerkiksi pitäisi tehdä? No esimerkiksi tällainen perushuolto, mutta jos sä teet itse, niin voit aina itse niinku, jos tarkistaa ketjut ja muuten mannet ja jarrut ja jarrupalat myös. Muuten me suosittelemme, että melkein vuosittain, riippuen totta kai, että jos ei ole hirveän paljon käytössä, niin, tai jos se on paljon käytössä, mutta hyvä on se että 1 kerta vuodessa, että aina katsoo kaikki läpi, niin sit se pysyy kunnossa. Mä voisin vielä katsoa sitten, milloin noita ketjut tarvitsisi vaihtaa. Ja se on vähän eri aina, eri merkkien ja mallien. Ai niin, että onko se joku suositus tai siis niinku semmonen, tai mikä se sääntö on? Nyt se ei mennyt sisään. Voiko siinä olla joku kohta? Siellähän, niin voi olla, joo. Siellä on joku kohta. Voihan se olla, että siellä on just niin. Tiukka. Mutta kyllä ne vielä kunnossa on ne ketjut. Joo. Mut varmaan sit voi olla hyvä sit vähän ennen siinä 1000 kilometriä vielä tarkistaa, jos luulen, että noit työkalut on ainakin mahdollista tilata tai luulen, että voi olla, että ne löytyy just Motonetissä tai sitten joku pyöräliikessä löytyy myös. Niin ja te varmaan teette semmoisenkin homman, jos tilaat, että tuutte vaihtamaan ketjut. Joo, kyllä. Onnistuu, joo. Ja se kuuluu just myös perushuolton yhteydessä, että jos siinä tarvii vaihtavuusketjut tai rataspakka myös, niin työt kuuluu siihen perushuoltoon. Että jos ne on kuluneet, just, joo. Ja muuten just jarrupalat ja kyllä ne on kaikki. Joo, eiköhän se siitä. Jarrut oli kunnossa, että kyllä se aika hyvässä kunnossa oli.